näin siellä pyörähteli myös näki. Delfiinit eivät suinkaan ole kaloja, vaan merinisäkkäät ja kuuluvat ahmasvalaisiin. Miten nuo kalat ja valat voidaan erottaa niin siten, että tuo pyrstön liike delfiineillä on ylös alas suuntainen, kun kalolle saa sivuilta toiselle. Tässä tuo pyrstön liike näkyy paremmin, kun leivi lähtee selkäuintikierrokselle. Lähtee. Melkoista kolmaa. Tuo delfiinin pyrstöhän on hyvin voimakas, sitä ei ole lainkaan luitava